Heikkinen tulee ripeällä rytmillä, tasapainoisen näköisesti. Ja siinä on tullut jo sen Jerdalenin kannattajaryhmän ohi. Tuossa edellisessä nousussa on sellaista poppuota, jotka kyllä siellä pitävät elämöintiä kaiket illat. Ja sitten Nousiaisen pohja-aika näkyy siinä. Selvästi. Hyvä alku suomalaisilla, koko porukalla. Kyllä. Menisiköhän Samin aikoihin suurin piirtein? Niin Samilla on 6.24.1. Alle sen. Alle. Kyllä, hyvin tuli. Suomalaisen kaksoisjohto, Ville Nousiainen, Matti Heikkinen. Tähän näyttää vähän siltä niin kuin eilen. Ennen loppupään lähtiöiden tuloa. Nousiainen ja Heikkinen muodostavat tuon kärkikaksikon. Matti Heikkinen on 5,2 sekuntia hitaampi. Villeä siinä. Jauhojärvi kuudentena ja Similä 20. Tuo Nousiaisen meno, se on ollut nyt vahva ja Taihmanilta ei ainakaan vielä sellaista nousua nähdä. Sitten Heikkinen tulee täältä näin edelleen tasapainoisen näköistä hiihtoa. Ja hän on saanut Freemanin kiinni. Joo, Freeman, joo. Ja siinä on Musgrave on viimeisellä kierroksella, kun Heikkinen tekee 10 sekunnin pohjat. Ja Mattihan tässä on tukevassa johdossa. Ei epävarmuuden häivääkään ja jättää Freemania nousussa koko ajan. Matti Heikkinen on tässä hiihtämässä kauden ylivoimaisesti parasta perinteisen kisaansa. Aivan. Peliä päivä niin, tulisiko se nyt taas kahden vuoden välein sopivasti? Matti Heikkinen 8,1 sekuntia kärjestä. Ja Matti sanoi, että tämä kisa, tämä matka pitää hiihtää järkevästi. Ja tässä Matti lähestyy sitten väliaikapaikkaa, tätä kympin väliaikapaikkaa näin. Meidän puolestamme hyvin on tämäkin väliaikapaikka tässä otettu käyttöön. Siinä menee sellainen vajaa minuutti vielä ehkä Heikkisellä tuohon. Eli kyllä Matti keulapaikan ottaa Villeltä ilman muuta tässä kympin kohdalla. Tässä kisassa, jossa Matti jo hetken kuluttua tavoittaa Axel Taihmanin. Taihman lähti minuutin ennen Mattia matkaan. Ja siinä on sitten Karel Tamjärv tulossa maaliin. Heikkinen lähtee vielä vitosen kierrokselle ja toivottavasti sitä sisua löytyy tässä ja voimia sen verran, että tästä oikein sellainen mukava nousujohteinen kisa vielä tulisi ja aivan upeasti Matti on väliajoissa 7 kilometrin kohdalla toisena 8 sekuntia Rönningistä. Nyt ottaa keulapaikan Nousiaiselta, ottaa sen selvällä erolla, kyllä aivan mahtava juttu. Näin, 22,4 sekuntia ja Matin hiihdossa, siinä on kyllä jytyä, siinä on varmuutta, ei minkäänlaista heilumista suuntaan tai toiseen. Heikkinen johtaa, Nousiainen neljäntenä, Jauhojärvi kahdeksantena, Similä viidentenä toista ja Jauhojärvi 12,5 tulee tässä näin hyvin kuvissa. Sami nakuttaa sinne väliajan, joka riittää kolmanteen sijaan. Jää Volsentsevista 15,4 sekuntia. Heikkinen tulee tässä. Matti tulee 12,5, nappaa ylivoimaisesti johtopaikan. Hän on venäläistä Volsentseviä nopeampi 27,5 sekunnin erolla. 2,5 kilometriä matkaa maaliin. Heikkinen on mitalivauhdissa. Mitä tulee? On tulossa hyvä potti. Siitä on Matti tullut heittämällä Taihmanin ohi ja tuon koko porukan ohi. Ja muut eivät pysy millään nyt Heikkisen perässä. Liberecin bronssimitalisti on tässä tekemässä tämän talven parhaan hiihtonsa. Toki Oberstdorfissa tuli yhdistelmäkisassa se julmettu kiri, mutta nyt tässä tähän paikkaan. Sami Jauhojärvellä tänään ja Suomen joukkueen panos on tänään vahva ja hieno venytys vielä siihen. Jää vain 7,6 venäläistä Volsentsevista, sitten Bauer tulee tuonne ja 40 sekuntia Heikkisestä. Seitsemänneksi meni Jauhojärven edelleen, mutta Jauhojärven loppu on ollut hyvä. Voi tulla vielä ohi. Täältä tulee Matti Heikkinen. On kiinni kultamitalissa tässä 15 kilometrin kilpailussa. Grattis Hauken on ohitettu. Ja tästä vielä 800 metriä matkaa maaliin. Heikkinen nyt on sopivasti vielä. Pitää löytyä voimia tässä. Volsentsevin aika näkyy ruudussa. Matti Heikkinen jahtaa sitä. Heikkinen 7,5 sekuntia edellä Rönningiä viimeisissä väliajoissa. Ja norjalainen tulee takaa, mutta sitten Heikkinen lähestyy stadion aluetta. Holmenkollenin yleisö ottaa Heikkisen vastaan riemuiten. Ja kyllä komeasti tulee Heikkinen.
Tuleeko kultamitali Suomeen? Siltä vahvasti näyttää. Heikkisen meno on ollut vahvaa tänään koko päivän. On ollut hienoa katsoa Matti Heikkisen hiihtoa. Ja varma voitto on tulossa näin uudellaan. Kyllä, tulee ihan varmasti Heikkiselle. Takasuoralla on Matti Heikkinen. Lähestyy tuota kumpua enää tuota viimeistä. Penkerettä sinne hyllylle nousee, sauvoo hyvin siinä ja vielä vuorotahdille. Ja on ollut tasapainoisen voimakkaan näköistä Heikkisen hiihto alusta alkaen. Ja potku on terävä, on hienoa katseltavaa. Suomen mieshiihdon kultakimpale Matti Heikkinen ottaa tässä kultamitalin tämän kauden hiihtojen perusteella. Tämä kulta, tämä on yllätys, ja Heikkinen on kyllä tällainen yllätysten mies, ja tämä otetaan vastaan. Toki sieltä vielä takaa otetaan kohta muut tänne maalialueelle, mutta Heikkisen ote on niin vahva, että sen pitää nyt riittää, ja siitä vielä yli. Ja loppusuoralla Matti Heikkinen, pronssimitalisti edellisistä kisoista, ja vapaa on kulkenut tässä aina paremmin kuin perinteinen näinäkin vuosina. Kyllä. Mutta näin tulee oikeassa paikassa norjalaisten Holmenkollenin yleisösilmien edessä Suomen Matti Heikkinen. Kultaan tulee Matti Heikkinen hienosti, ja näin 15 kilometriä takana, siinä se on, lyö Voltsentsevin ajan 36,6 sekunnilla. Itsekin muistelemaan, että oli paha päivä, 38.14.7 tuo Heikkisen aika, se on mahtava hyvä aika, ja sen pitää tänään riittää kultaan. Eivät tule norjalaiset, eivät Rönning, eivätkö Sundby sitä enää uhkaamaan Taihmanon loppusuora, mutta Heikkinen kilpailun kärkeen. Jauhervi kolmantena, Nousiainen neljäntenä, Similä yhdentenä toista. Nyt Taihman meni kahdeksanneksi. Tässä vielä muutamia hiihtäjiä sinne toki tulee, mutta Suomen joukkueen panos, se on mahtava. Tämä oli nyt kaikkien päivien äiti kyllä näissä MM-kisoissa, ei voi muuta sanoa. Suomen miesnelikko aivan upeassa lennossa tänään, ja tässä vielä tulokset. Matti Heikkinen 38.14.7, voi sanoa ylivoimainen voittaja puolimatkan jälkeen. Alkoi syöttää Rönningille liian kovaa kyytiä ja nousi sitten norjalaisen ohi. Aivan uskomaton hiihto Heikkiseltä tänään. Aikaerot olivat selkeästi suuremmat kuin ennakkoon ounasteltiin, että kelin vaikeus ja voitelun vaikeus näkyy siinä, että onnistumisia, tällaisia täydellisiä onnistumisia tässä kilpailussa on vähän, ja se tekee tämän haarukan tosi isoksi. Ja kovia nimiä, todella kovia hiihtäjiä siellä sijoituksissa päälle 30 ja 40 vielä. Sitten meillä on täällä hiihdon miesten maailmanmestari. Aika hienolta tuntuu jo sanoakin, miltä se Matti Heikkinen tuntuu asianosaiselta. Hieman häkeltynyt olo on vielä, että oli tänään käsittämätön päivä ja se pöliäpäivä, joten uralle on sattunut aina silloin tällöin. Ja luottamus oli aika kova pursutin jälkeen, että kunto on hyvä, että tiesi, että hyvää hiihtoa on tulossa, mutta toki tämmöinen aina pieni yllätys on, että onhan se melkoinen paukku, kuitenkin tätä aika pitkään tehty. Onhan se aivan käsittämätön paukku, lämpimät onnittelut, muuten se jäi sanomatta. Puran lyhyesti tuo hiihto, miten se tänään kulki? No tämähän on se kestävyyslajien kuninkuuslaji veljakalähtö, ja itselle sopii parhaiten nousujohteinen hiihto, ja tänään sitä tein. Ja täällä oli rajut maastot ja tiesin, että kovaa pitää lähteä, mutta pitää hiihtää koko ajan hallitusti. Ja se perustaso urheilijana on saatu nyt sille tasolle, että kun kaikki natsaa kohilleen, niin voi hiihtää sinne kymppisäkkiin hyvänä päivänä. Ja kun kaikki, niin kuin useaseen kertaan on sanonut, että kun kaikki menee oikein kohilleen, niin sitten kaikki on mahdollista. Lempinimi on Happo, ja näytti siltä, että tänäänkin pystyit kaiken repimään miestä irti. Kyllä se täytyy pystyä, että kyllä aika kovaa painia tuommoisen matkan aikana käydään, kun jotain 40 minuuttia hiihetään täysin, mutta hallitusti, että kyllä
Hieman häkeltynyt olo on edelleen. Lyhyesti Matti vielä loppuun. Suomen mieshiidon ja hiidon yleensäkin ikään kuin menestymismahdollisuuksia on epäilty monesta suunnasta. Mitäs haluat epäilijöille tässä kohtaa sanoa? No ei siinä varmaan tarvii mitään sanoa sen kummempia. Tätä näin oli, thank you. Kaikki niin kuin olosuhteet oli tasaiset ja me pitkään porukalla kovasti tehty töitä. Ja totta kai urheilu aina kohdistuu kritiikkiä ja tunteita ja se otetaan vastaan, mutta usko omaan tekemiseen ei missään vaiheessa ole heilunut. Näin se menestyksen tekijä sitten onkin. Kiitoksia vielä ja onnittelut. Kiitos ja haluan kiittää vielä kaikkia tukijoita matkan varrella. Miesten 15 kilometrin kisan kolme parasta hiihtäjää näkyvät tässä kuvissa. Voittaja tänään on Matti Heikkinen. Näin Matti palautti Suomen mieshiihdon kultakantaan vuosien tauon jälkeen. Ja se tuli tänään kyllä kerrassaan loistavalla tavalla. 38.14.7 tuo Heikkisen voittoaika tässä kisassa. Martti Josu Sundby Norja, tämän päivän pronssimitalimies, hävisi Matti Heikkiselle lähes 32 sekuntia. Toisen sijaan nappasi Eldar Rönning, eli kaksi norjalaista siinä palkintokorokkeella. Matti Heikkisen molemmin puolin. Tässä Eldar Rönning kuulettelee hopeamitaliaan ja norjalaisyleisö hurraa samalla sitten voittajalle Matti Heikkiselle. Voittaja on tässä kolmansissa aikuisten arvokisoissaan uran ensimmäinen kultamitali ja uran tämänastisen uran huipennus. Matti Heikkinen 15 kilometrin kisan kukku. Siinä päivän kolme parasta. Mahtava päivä Suomen hiihdolle. Matti Heikkinen, maailmanmestari. Thank you.